Kapeenpuron alueella on 102 vuotta vanha kalvelilaitos, joka on käytännössä luonut tämän niin kutsutun rautalammireitin taimenen. Me muutamme vedenottokanavan Suomen seuraavaksi joeksi kautta puroksi. Itse olen päätynyt tähän sillä, että olen siis tämän hankkeen vetäjän eli R.-Erkki Bruuserlakiuks-säätiön hallituksen puheenjohtaja ja toisaalta vedän säätiön toimintaa. Me tullaan noin 20-kertaistamaan vedenvirtaus tässä alueessa, eli se tarvii kaivaa isommaksi ja leveämmäksi ja kivetä kokonaisuudeltaan, eli luomme kirjaimellisesti nollasta uuden joen. Tämä on aikanaan virrannut semmoisen 75 litraa sekunnissa, ja veden virtaus tässä tulevassa uomassa tullaan nostamaan tuonne 500 litran ja 1,5 kuution väliin. Ja jotta ymmärretään vähän näitä mittasuhteita, niin varmaan tulevaisuudessa korkealla vedellä ehkä tähän rintaan asti tässä tulee virtaa vesi. Taustalla näkyy kaadettuja puita, eli nämä jätetään tänne, eli kalat saa siitä hyönteisiä paremmin ja rupeaa luonnonmukaistumaan. Mahdollisimman paljon tänne tuodaan sitten kasvustoa ja muuta elinympäristöä kaikille virtavesieläimille. Hankkeen tavoitteet on pääosin tutkimustiedon keräämisessä. Myöskin se, että opitaan niistä mahdollisista virheistä, mitä me tehdään, tai niistä hyvistä onnistumisista, että mikä toimii, mikä ei toimi. Me tutkimme, että kuinka nopeata luonto itse kehittää tai itse palauttaa itseään. Tämä on tutkimus, mitä ei ole tehty. Eli yleensä kun tämmöinen projekti on tehty, niin se on joko vanha koski tai se luonnonmukaistetaan. Ja sitten kun se on tehty, niin se tutkimus jää hyvin vähälle. Meillä tämä on taas käännetty toistepäin. Eli tiedonkeruu ja sen levittäminen Suomessa, mahdollisesti myös kansainvälisesti, on niin kuin käytännössä projektin niin kuin idea. Kalvelulaitoksen vanhasta päärakennuksesta, eli niin kutsutusta Hautomon talosta, on tulevaisuudessa tarkoitus rakentaa tämmöinen tutkijaresidenssi virtavesialueelle ja sitten tällaisen monimuotoisuuden tutkimiselle. Merkitys mulle henkilökohtaisesti tällä projektilla on suuri. Olen koko ikäni ollut aktiivinen perhokalastaja ja on siinä mielessä aina ollut vaelluskala tai taimen ihminen sydämeltä, ja tämä tuntui tosi luonnolliselta projektilta. Ehkä niin kuin suurimpana yllätyksenä henkilökohtaisesti on ollut se positiivinen vastaanotto, mitä lähialueella on ollut tätä projektia kohtaan. Eli naapurit, joille tämä kaivuu merkitsee, että siinä on kaivinkoneita suoraan talon vieressä pitkän pätkää, tai niin kuin tieosuuskuntia tai muita vastaavia, niin on ottanut projektin äärimmäisen hyvin vastaan. Yksi iso osa-alue Kapeenpuro-projekti on se, että me kerrotaan myöskin näistä luontoprojekteista ja mitä niissä on tapahtunut. Ja sen takia me järjestetään tulevaisuudessakin paljon päiviä, jolloin näytetään ihmisille, miten luonto valtaa ja luonto ottaa omakseen näitä uusia alueita. Kun tämä tosiaan varmistui, eli että saatiin tämä Metsä Groupin rahoitus tälle projektille, niin totta kai helpotus oli suuri. Projekti on meille todella iso ja tämä rahoitussumma on todella merkittävä. Eli tämä on helpottanut kyllä niin kuin meidän mahdollisuutta sitten keskittyä projektiin. Tämä on toisaalta ollut tosi iso esimerkki myöskin muille yrityksille, että projekti lähtee liikkeelle ja tulee tapahtumaan, ja uskomme tähän, niin se on auttanut meitä kyllä paljon.